Suomi voitti Liettuan 2-0 Kaan Kairisen ja Urho Nissilän maaleilla. Suomen miesten jalkapallomaajoukkue 23.3.2018 kello 20.28 päivitetty 23.3.2018 kello 20.29 Urho Nissilä. Arkistokuva. AUP Suomen alle 21-vuotiaiden miesten jalkapallomaajoukkue on ottanut avausvoittonsa EM-karsinnoissa. Liettua kaatui kotipelissään Gardöksdaissa 2-0. Maalit tekivät 61. minuutilla Kaan Kairinen ja 72. minuutilla Urho Nissilä. Suomella on 5 karsintapelistään voitto, 3 tasapeliä ja tappio. Suomi on lohkossa 4. eroa kärkijoukkue Tanskaan on 6 pistettä. Suomella on vielä jäljellä 5 ottelua, joista seuraava kesäkuussa vieraissa Färsaaria vastaan.